Moikka! Tänään on se päivä, kun asennetaan ilmajousia tähän Brevikseen ja tätä on jo hetken aikaa oottanut. Ja tosiaan mä oon jonkun verran jo tätä hommaa aloittanut. Mä oon tehnyt sen pohjalevyn sinne takakonttiin, niin katsotaan tästä heti ihan alkuun, että minkälainen se tulee olemaan se takakontin verhoilu ja se systeemi siellä. Ja käydään sitten tässä videon aikana vähän jollain tavalla tarkemmin läpi tätä ilmajousituksen asennusta ja kerrotaan vähän, että mikä on mitäkin. Ja esiin ihmetellään ja tsekataan ja se semmoista. Ja Jere vääntää siellä Supran konetta tuolla verhon alla, että ei paljasteta, että mitä siellä on. Tässä nyt meillä on tää pohjaverhoilu. Tää on tämmöstä tikattua keinonahkaa. Tää tälle yksikölle tehdään nyt seuraavaksi teline. Tässä meillä on itse säiliö. Tää on 19 litraa tää kyseinen säiliö. Ja kompura asennetaan tänne taakse. Verhoilut purettuna pois. Eli ton yksikön pitäisi olla niinku kompuran ja säiliön yläpuolella. Niin tehdään sit sinne semmonen teline, mihin se tulee kiinni ja mistä lähtee letkut. Ja ei muuta kuin me aloitetaan siitä, että tehdään tää teline ekaksi. Sit otetaan vanteet veke, vaihdetaan pussit alle ja jatketaan sitä rataa. Otetaan nämä BC-alusta nyt irti, eli meillä on ne OCD-pussit, mitkä käy suoraan tuohon rautajousien tilalle. Eli otetaan jouset pois ja pussit tulee siihen tilalle, niin katsotaan sen vielä tuossa, kun meillä on nuo iskarit tuossa käsillä. Nyt meillä on tässä takaiskari ja puretaan tämä, otetaan tämä jousi tästä pois. Tosiaan tuossa on mutteri, yläpää. Joustahan me ei enää nyt tarvita. Toi lautanen veke, suojakumi, pohjaanlyöntikumi veke. Sitten täällä on tää ylin lautanen, tai tää kiristyslautanen. Tää otetaan kokonaan pois. Jätetään sitten nää kaksi alempaa tänne. Tää veke. Joo, elikkäs OCD-pussi. JM-tuonti on jälleen myyjä Suomessa. Ja nää käy suoraan tähän BC Racingin alustaan. Tohon laitettiin toi tiiviste, mikä tulee mukana. Ja se sitten ottaa tonne, päätyy oman paikkansa. Tää laitetaan tänne paikolleen. Siellä kierteet sisällä, pyöritetään se tonne tolppaan. Niin syvälle, kunnes se ottaa vastaan, että sit se on niinku siellä päädyssä asti. No niin, nyt se on pohjassa. Et kyllä tuntee, kun se jämähtää niinku heti sit siihen, eikä enää liiku mihinkään suuntaan. Sitten laitetaan tää lukituskappale, tää ylempi. Se tulee tohon kiinni. Sen mä kiristän sitten, kun se on tuossa autossa paikallaan niin kunnolla, että saa ton yläpää asetettu oikeaan kohtaan. Sitten haetaan nyt alkuun ihan maksimimadallus. Säädetään se sitten, kun se on tuolla auton alla. Noin, nyt se on pohjassa. Laitetaan siitä kierros taaksepäin ja laitetaan tää lukita tohon kohilleen. Sitten painetaan täältä tää tappi tänne. Jätetään toi yksi levy tuolta välistä pois, kun tää ottaa suoraan tohon. Sitten tulee tää yläpään yläprikka tohon laakerin päälle. Ja sitten ite mutteri. Nyt meillä on tää pussi tässä vähän solmus. Meidän pitää asettaa tää niinku kohilleen, että se lähtee niinku valuu tätä reunaa pitkin. Näette se ihan justiinsa. Laitetaan tähän seuraavaksi se pikaliitin kiinni ja sitten me saadaan siitä ilmaa tonne pussiin ja saadaan asetettu tää pussi tähän oikeeseen asentoon. Tässä on meillä pikaliitin ja siellä on kierrelukitetta valmiina.
Nyt on pikaliitin paikoillaan. Nyt me saadaan tuonne ilmaa järjestelmää. Tehtiin tällainen tämmönen nopea systeemi tähän. Eli laitetaan painetta tonne pussiin. Sitten kun se rupeaa hakee paikkaansa tosta. Noniin. Eli sen pitäisi nyt käytännössä lähteä tästä laskee tonne, kun meillä on auton paino päällä ja pussi tyhjää. Eli nyt se hakee vähän niinku sen muodon tosta suoraan. Ja se kyllä sit tosta hakee, kun paino tulee päälle, kun tuo pussi on tyhjänä, niin lähtee valuu tasaisesti tonne alas. Tällä tavalla vaihdetaan kaikki pussit noiden rautojen tilalle ja sit isketään tonne autoon paikolleen ja katsotaan sitten vielä nämä muut hilppeet tässä samalla kun duunataan. Etupussi paikallaan, linja menee tosta, kutistesukkaa vedetty tohon vedetty kiinniketaan koriin. Se on tuolta jarruputken läpiviennin yhteydestä viety toi letku. Se tulee täältä konehuoneen kautta, menee tuolta läpiviennin kautta sisälle. Sisältähän se tulee tuolta, menee täältä verhoilun alta. Täältä verhoilun alta tulee penkin takaata, tulee tänne takakontille tuolta läpiviennistä ja sieltä se tulee sitten siihen ohjaayksikköön. Ja samalla tavalla tosta takaata, tuolta takaata ja tuolta vasemmalta edestä vedetään vasemmalta puolelta tänne taakse asti. Meillä on ollut aikataulullisesti silleen kiire, että ei olla koko ajan pystytty kamera kädessä tekemään, vaan ollaan keskitytty enemmän siihen tekemiseen, että saadaan kunnolla tehty tää homma ja ihmetellään sitten jatkossa. Mutta nyt meillä on sillä mallilla, että me vedetään auto pihalle ja testataan tuo järjestelmä ja niin, katsotaan, että minkälainen setti on kyseessä. Et tällä hetkellä ei säädetä sitten alustaa kautta vanteita levikkeitä kohdilleen, vaan ne tehdään sitten jossain vaiheessa ennen kevättä, että saadaan sitten täydellisesti ne tehtyä. Tossa meillä on toi säiliö ja siinä on tosiaan Miksun tekemä tarra mulle tuolta aikoinaan, niin mä ajattelin lätkästä se tohon. Tuossa on toi teline, mikä tehtiin, niin siinä on toi koko ohjausyksikkö. Ohjausyksiköltä toi liitin johtosarja menee tuolta alhaalta. Siellä on tommonen krominen läpivienti vedetty. Se on tuolla nätisti piilossa, se ei ole siellä esillä. Sitten toi veden erotin meillä on suoraan tässä takana. Sieltä sitten automaattisesti tyhjentää. Kompura löytyy tuolta takaa ja toiselle kompuralle mulla on paikka tehty valmiiksi. Eli siihen viereen sitten kun tarve tulee, niin sitten reijät löytyy, että saa kiinnitettyä. Niin se vedetään sitten vaan tuonne säiliöön. Ja tosiaan tuolla säiliössä on sitten tulpattu ylimääräiset reijät sieltä. Ja edestä tulee noin letkut tuolta ja sitten nämä takapussien letkut täältä. Ja tosiaan nämä sivuverhoilla varmaan kans jossain vaiheessa ajan kanssa duunata. Sitten sieltä kyseiseltä johtosarjalta, mikä lähti sieltä ohjainyksiköltä, sieltä nyt tulee matonalta vedetty nyt väliaikaisesti tähän. Tän mä laitan sitten vähän paremmin jemmaa jonnekin. Tosiaan tossa on toi USB-liitos ja tää tulee sitten tälle kaukosäätimellä. Tästä sitten ohjataan. Täällä on 5 eri valikkoa, muistivalikkoa. Mun pitää harjoitella tätä vähän paremmin, että miten toi toimii. Tai siis kyllä on tästä pikkuhiljaa saanut jonkinnäköistä käsitystä, mutta silleen, ettei ole mitään ihmettelemistä tämän suhteen. Ja tosiaan sulakerasialle on tuolta takaa laitettu sitten se herätevirta. Se otetaan sieltä. Ja tosiaan sitten kun puhelime kytkee tähän kaukosäätimeen, niin sitten me pystytään ilman virtaa ohjaa tätä autoa ylös sekä alas. Katsotaan se kans tässä mahdollisesti, jos sais sen toimimaan ja sitten kuvattu tuolta ulkopuolelta, kun puhelimella ohjaa. Katsotaan nyt, kun me puhelimella ohjataan tätä.
siinä takapussit tyhjänä, siitä lähti jo yksi pala, se pitää tehdä uudestaan nämä kaikki kaaret, mutta se on joka tapauksessa mulla työn alla, koska olisi tarkoitus saada vähän siistimmät, ettei näy niin paljon läpi noita jälkiä tuolta auringon valoa vasten, kun katsoo. Niin. Mutta ne uppoo sinne hyvin. Toinen puoli on sitten ihan painet seiniin, kun vähän ahdistaa, kun lähtee nostaa, että ottaa vähän kiinni, mutta muuten tää ihan täydellisesti tuohon soveltuu. Etupää on nyt itse asiassa alhaalla. Sinne pitää jotain ratkaisua keksiä, että saadaan alemmas. Toi puskurin lippakin aika korkealla, jos katsotaan täältä. Et tarkoitus olisi saada tonttia, eli maata kohden se sitten pussi tyhjänä. Nostetaan nyt ilmaa. Etupussit tässä aika vähän työtä tällä hetkellä tekee, että pitää säädellä niitä kohille, että saa sen maksimityön sieltä. Pitää katsoa, että mikä siellä ahistaa. Tässä oli nyt tosiaan tämmönen pätkä tästä ilmajousituksen asennuksesta. Ei käyty kaikkea niinku ihan yksityiskohtaisesti läpi, mutta vähän näki, että mitä komponentteja on tuossa asennuksen yhteydessä ja sen semmoista. Ja mä kiitän taas erityisen paljon, että jaksoit katsoa tämän kyseisen videon. Ja jos heräsi jotain kysymystä, laita vaan kommenttiin. Jos on jotain ehdotusta, niin laita siitäkin vaan niinku kommenttiin ylös, niin katsotaan mitä voidaan parantaa tämän asennuksen suhteen, tai jos on jotain ihmeellistä mielipidettä tämän tiimoilta, niin iske vaan sitten tonne alas. Ja joo, mulla on vähän opettelemista ja säätämistä tämän alustan kanssa, että on käytännössä nyt vaan heitetty kiinni ja laitettu testaukseen, että ei ole sen ihmeemmin mitään lähdetty säätämään. Kaaret pitää tehdä uudestaan ja sellaista. Mutta palataan tässä kevään mittaan tämän parissa ja ihmetellään sitten lisää, niin se on tältä kertaa morjes.